Morjesta taas. Tänään minä ajattelin, että minä kerron vähän tästä pituusmittauksesta, sen haasteista koneellisesti. Joo, tuolla koirapohjassa on tollanen kapea mittapyörä, mikä mittaa näiden puitten pituuden. Ja sitä säädetään sitten tuolta tietokoneelta. Niin sanotusti kalibroijaa pitää käydä aina mittailemassa mittanauhalla ulkona noita todellisia pituuksia ja verrataan sitten tähän koneen näyttämään ja sitten kalibroijaa kohdalle tuon noin. Ja nykyäänhän on pituusmittausvaatimukset on aika tarkat, tai itse asiassa todella tarkat, että se on plus miinus 3 senttiä ja moni tehas vaatii jo 94%. Pitäisi sattua siihen ikkunaan. Ja raportit tulee sitten. Ne tulee sitten joka savotasta, missä tukkia tehdään, niin jostain ihan pienestä erästä ei välttämättä tuu, mutta ainakin täystä rekkakuormallisesta tulee aina se raportti, että miten hyvin on onnistuttu. Ja jos ei onnistuta, niin sanomistahan sitä vähän tahtoo tulla sitten. Pahimmassa tapauksessa sitten semmoisella koneella teetetään sellaisia savoteta, mistä ei tukkia tuu, että tosin silloin ensi harvennuksia joutuu tekemään. Ja mitkäs asiat ne sitten vaikeuttaa tätä pituusmittausta, niin sitähän hankaloittaa, että jos tuonne menee esimerkiksi jotain roskia tuonne koura ja puun ja tuon mittapyörän väliin, niin se ei tarvitse olla joku sormenpaksuinen oksa siellä välissä, niin se häiritsee jo sen verran, että se ei satu siihen oikeaan pituuteen. Ja sitten on puun karnan paksuus vaikuttaa myös siihen, että miten syvälle se mittapyörä uppoo. Oikein iso puu, niin siinä kun on paksu karna tyveellä, niin se mittapyörä uppoo syvemmälle siihen sitten. Ja toisin sanoen tietenkin se pyörintäkehä vähän niin kuin muuttuu ja tulee pikkasen eroja. Ja talvella on sitten oma ongelmansa tuo kelien vaihtelu. Elikkä pakkasella tietenkin puun pinta kovenee, niin taas muuttuu mittapyörän uppoaminen siihen niin. Ja sitten on kevät-talvella on keli sellainen, että aurinko iltapäivälle saattaa sulattaa puuta, että varsinkin latvaosa puusta saattaa olla kuori ihan sula ja tyvipuut on ihan jäässä. Eli tuo mittapyörä mittaa tyvipuu eri mittaisena kuin latvatuki. Tai sitten jos ottaa vaikka varjopuolta, välillä hakkaa varjopuolta puita ja välillä auringonpuolta, niin taaskin muuttuu. Sentistä pari helposti ja sitten siihen vähän muuta vielä, niin se on äkkiä tulee ihan sellaista puuta, missä ei ole enää paksuus, ei kun tuo pituus kohdallaan. Karsintaterien kunto meinaa tosi paljon, varsinkin tuo pääterä, mikä on niin sanottu kiinteä tosta, mikä leikkaa
sitä puupintaa pitkin tälleen niinku päältä päin. Jos ruppee jättämään tappi oksaa oksasessa puussa, niin se ei sitten satu, kun se mittapyörä hyppii niiden oksien päällä. Siinä niin. Yksi on mikä on tosissaan, niin oksasta puuta kun tehdään, niin jos hakkuutetaan tuolla kouralla paljon, niin kun ootte varmaan minun videolta nähnyt, niin minä aika monesti jos on joutunut koivuakin hakkaamaan, niin minä peruutan takaisin tyveille ja sahaa lumpin pois sieltä, niin saa tarkan uuden mitaa sitten, kun rupeaa tekemään sitä niin sanotusti sitä tukkia. Ja kyllähän se tuo mittapyörä kuluukin ajan myöten sitten, että tällainen, mulla on tällä hetkellä aika uusi mittapyöräpinta tuolla noin, niin se on niin tosi terävä, niin se on aika herkkä noille eri kuoren voimakkuuksille. Ja sitten kun sillä on tehnyt 10 000 mottia, niin sitten saattaa ruveta olemaan parhaimmillaan se on kulunut sellaiseksi sopivan kuluneeksi, niin se ei ole niin herkkä tuolle kuoren paksuudelle esimerkiksi enää, että se mittaa niin kuin tasalaatuisemmin kuin terävä. Ja sitten kun se on todella paljon kulunut, niin sitten se rupeaa luistamaan. Tulee sen puoleen taas niitä ongelmia. Sitten se on vaihdettava uuteen. Yksi on mikä kanssa, niin joskus joku vanha aukko, mikä on ollut esimerkiksi kuusikko, laitetaan hakattu ja sitten hakataan sitä kuusikkoa aukoksi, niin saattaa olla, että se aurinko on korventanut niitä kuusen pintoja silleen, että se pinta on muuttunut ihan erilaiseksi kuin se muuten on siinä savotassa, niin siinäkin tulee äkkiä pari senttiä eroa. Ja no pistää nuo virmat aika koville meidän tuon pituusmittauksen kanssa, että se on melkein aina kun me päästään tavoitteisiin, että nyt on mitattu tarkasti niin sitten tarkennetaan sitä vähän ajan päästä, sitä otetaan 1 sentti vaikka pois tai nostetaan sitä prosenttimäärää, että se on minusta vähän väärin, kun ei nämä koneet ei ole kumminkaan juuri kehittynyt. Kyllähän ne sanoo, että koneet kehittyy, mutta samalla lailla tämä mitataan tämä pituus vieläkin kuin reilu 10 vuotta sitten. Että tietysti varmaan ehkä hydrauliikka on vähän parantunut, että saadaan tuo koura ajamaan nopeampaa, pienempää katkaisuikkunaa, mutta siinäkin tulee se raja vastaan, että ei se maha minkä, jos on semmonen erikoinen puu, niin siinähän on mutkia eessä päin. Ainakin itse olen huomannut, että ihan sillä konstissa saanut tuon vaan paremmin tuon sattumaan nuo pituudet, kun on käynyt tarkastamassa sellaisia kysymysmerkkipuita, esimerkiksi niinku, jos on sellaisia oikein isoja puita tai oksaisia puita, niin sitä on pompattava sen mittanauhan kanssa tuonne mittaamaan ne puut, että ja sitten jos siellä ei ole katkaisuikkunassa, niin sitä pölkkyä pitää lyhentää sitten.
Sitten se ärsyttää, jos on jäänyt alamitaaksi niin sanotusti, niin siellä joudut lyhentää sitä joskus vähän enemmänkin sitä pölkkyä, jos on esimerkiksi joku sorvilaji, jos on vaikka 5-2 sorvi ja 4-metrinen ainoastaan käytössä, niin jos 5-2 on livennyt 2-3 senttiä liian lyhkäiseksi, niin se on raakki 5-2, mutta siitä saa sillä konsti tehtyä 4-metrisen tukin, kun lyhentää siitä tarpeeksi pois. Eli vaikka 1,15 senttiä ottaa sitä pois, niin sitten se kelepaa 4-metrisenä tukkina normaali mittaisena. Ja se on sitten metsäfirma ostaja meneekin se sitten, että se moto on kumminkin mitannut sen sillä ensimmäisellä kerralla maanomistaja piikkii sen 5-2 tukkina, että se ei sitä ymmärrä enää sitten, että se on muutettu 4-metriseksi, että kuutiointi on niinku maanomistaja kannalle sitten. Tosin niin semmonen reilu metrin pätkäkin, niin tuolla maastossa niin saattaa maaomistajaa joskus vähän ihmetyttää, että mistä tämmönen johtuu. Niin siinä saattaa olla ihan just semmonen syy, että motomies on käynyt varmistamassa pituutta ja sitten joutunut lyhentämään sitä tukkiaan. Tässä tullaankin tähän hauskaa tilanteeseen, että on kuullut jossain palaverissa joskus, että olikohan se niin, että se saha säästää 100 000 euroa jokaista lyhennettyä senttiä kohden, mitä ne saa niinku tarkemmin tuo katkonna tehty. Mietinpä vaan sitä sitten, että mitenkä hyvin se saha tai ostaja säästää siinä, jos tolleen toimitaan, että joudutaan vähän lyhentämään sitten tällä metässä sitä puuta. Että jos vaikka se katkaisuikkuna sanotaan plus minus 5 senttiä, niin siinä on huomattavasti suurempi mahdollisuus osua aina siihen ikkunaan, niin ei tarvitsisi toimia ainakaan niin useasti tuolla kertomalla minun tavalla, että minusta ne on ampunut vähän omaa nilikkaa siinä niin, että kyllähän sitä tulee itekin aina justiin kevättalvella huonolla kelillä, tai huonolla kelillä, siis hyvällä kelillä niin sanotusti, mutta semmoisella kelillä milloin tulee niitä eroja sitten päivän aikana, niin tulee sitä mittauskertoja ihan tolkuton määrä tuonne. Saattaa tulla ihan 30 kertaa pompattua koneenkopista mittaamaan jotain joku pölkky aina sieltä, niin sattukohan tuokin nyt. Ja se on tosi tarkka laji nykyään tää pituus. Tän koneen saa jo ihan talvella mittaamaan sillä konstipää persettä, kun jos puhutaan just sellaista kevätkelistä, että iltapäivällä oot hakannut, niin saattaa olla plusasteita. Oot säätänyt koneen siihen niin ja toimimaan sille kelille. Ja sitten aamulla tuut uudestaan töihin. Niin
saattaa olla 20 astetta pakkasta. Sitten siihen jos lisätään vielä, että mittapyörän laakerit on rasvattu liian jäykällä rasvalla, niin se on aamulla kun teet puoli tuntia puita, niin ne on ne kaikki pölkyt on niin paljon eri mittaisia, että ne ei ole katkontaikkunassa ollenkaan. Sitten kun se koura rupeaa lämpiämään ja rasvat siellä vähän notkistuu, niin sitten se alkaa taas toimimaan se kone. Mutta aikamoisen hankala laji on tuo pituusmittaus. Mutta näillä mennään ennen kuin tulee tarkempia pituusmittauslaitteita niin sanotusti. En tiedä kuka sellaisen keksis, niin saattaisi tehdä hyvät rahat. Tässähän on vähän tällaista hankalampaa maastoakin nähtävästi tällä kohdalla. Joo, meni nähtävästi vähän. Ei oikein onnistunut tuo minun hakkaaminen nähtävästi tuossa, kun yritin selittää samalla tätä asiaa. Näkyy olevan tuolla yksi sorvikin väärässä, vai onko sillä kaksikin sorvia väärässä kasassa? No, oli miten oli, pitää kohta nostella niitä. Onhan niissä väreet, kyllä se ajomies ne löytää, mutta herkästi ajatus katkee, kun yrittää jotain asiaa selittää. Kyllä minä vähän toivoisin, että tuohon pituusmittaukseen voisi tulla vähän helpotustakin toisinaan, eikä aina vaan tarkentaa sitä niin, että just on ihan hyvä, että joskus tulee vähän niitä huonompiakin lappuja tuonne noin. Tosissaan jos liian hyvin menee, niin ne sitä vaan kiristetään, että teillä on niin hyvät koneet, että laitetaan vähän lyhyempää ikkunaa vieläkin, vaikka todellisuudessa motokuskit tekee vaan älyttävän paljon enemmän vaivaa siihen niin, että ne saa ne pituudet sattumaan paremmin. Nämä koneet on juurikaan muuttunut vähän aikaa pituuden mittaukselta mihinkään suuntaan. Voinkin sanoa, että tulkaa itse tekemään. Tästä jos tuosta tehdään vielä 4 metriä tuonne ja just tuli. Vähän epäilit vielä kun tuleekaan. Kapenee aika nopeasti tää. No, saatiin vielä tehty. No joo. Tämmönen tietoisku tällä kertaa. Toisin sanoen ei se oo tuo puun pituus ihan samaa aina tulla luonnossa kuin mitä kone näyttää, että sitä tarkoitan. Vaikkei siinä nyt suuria eroja ookaan, mutta kumminkin on. Ei sillä metsurimitalla metsurikassa yhtään sen tarkempaa tehtyä. Pitää olla tarkka metsuri, että kun saadaan jo isossa puussa tuo
3 sentin erot tehtyä sillä, kun jos tuo koura leikkaa tyvipuun vinoon, niin toiselta laajalta se saattaa olla melkein alamitta ja toiselta laajalta se saattaa olla jo ylämitta. Että ei tähän voi muuta sanoa kuin, että hieno laji tää motokuski ammatti on kyllä. Että nyt minä teen tässä taas tätä niinku ylimääräistä hommaa samalla kun minä yritän selittää jotain. Minä en huomaa itse menee niin vaistomaisesti tää homma. Mutta ei se mitään. Kunhan nyt jonkunlainen video saadaan taas tehty. Saastos tuosta tuohon. No niin, nyt tää varmaan pomppaa tästä. Ei pysähty onneksi tuohon noin. Siitä ei tukko yksi enää. Mullakin on täällä ihan koneekopissa niin ihan normaali rakentajan rullan mitta, kun tuo metsurin mitta ei ole tarpeeksi tarkka mittaamaan noita puita, niin rullan mitalla mittaillaan näitä. Päästä tästä laijasta menee tuonne ylemmä, että saadaan tehtyä tää kuluma. Tuli melkein tielle tuo kuitukasaa tuohon noin, mutta ei maha minkä. Eiköhän myötästä mahuta. Siellä on vähän lahovakin. Sitten ihan lahoa suosi. Otetaan se tänne väliin tuonne. Ei riitä paksuus tukkiin enää. Mutta joskus tulee aina tollanen paksu kuitu sen takia, kun joudut ottaa lahoa tyveltä ja sitten ei riitäkään enää ihan paksuus tukkiin. Niin siinäkin voi maanomistaja äkin luulla, että nyt on sattunut motomiehelle jakovirhe tuossa tai ollut muuten huolimaton. Syy voi olla ihankin noin yksinkertainen, että on joutunut ottamaan lahon tyveltä, niin sit se näyttää se kuitu siltä, että se on välipuu, että minkä ihmeen takia siitä ei ole tehty tukkia, että siinä on 3,5 metriä tukkipaksuutta, mutta jos siitä on laho otettu tyveltä, niin siitä on otettu laho sille, ei sille minkä maha. Se on sellaista tää puuhakkuu. Voisiko nää yrittää tehdä tuo? Heittäisikös tuon ottaa jo tästä? Että tähän mennään vettä ripsiä, en tiedä. Onko kamera miten pahasti kastunut? Tai tarkoitan, että jos linssi on kastunut, että näkyy sitä mittaa. Toivottavasti sitä näkyy tuolta normaalisti. Poikki, kun oli vähän mutkaa. No. Ei ollut mitään vielä. Sitten otetaan tuo iso tuosta. Sinne meni. Pakitetaan, että saadaan tuohon. Tai yritetään ainakin tehdä nää tähän samaa.
vähän juuren niskaa voitais ottaa ehkä pois pikkasen sitä. No. Se automaatti ottaa vauhtia lisää. Jäi se onneksi siihen niin. Nyt siihen on hyvä puotta, pitäis kestää. Kyllä se kääntyy tuolta kohdalta, niin siitä me laitetaan se pois. Joo, taitaa olla vähän tulossa syöttömoottoriremonttia kohta, kun on vähän jotenkin lepsutuntunen tuo syöttö nykyään tässä koneessa. Varmaan syöttömoottori menossa tai mennyt jo vähän rikki. Se tässä lähipäivinä todennäköisesti antaa sen ilmi, jos se on rikki niin sanotusti. No joha, pomppas tuokin kuitukiveestä. Se nostaa tuokin tuohon noin. Näin kinkkinen kulma tässä. Siinä on taas niin mutkainen koivu, että aha. Kylläpä menee sivukautumaksi. Ei oikein enää mitään asiaa. Tehdään silleen, että kaavetaan näitä tuohon ja peruutetaan kohta tekemään sitten. Sen saas sen tehtyä tähän suoraan sai. Sieltä otetaan tuo. Pakitetaan tänne ja tehdään loputon varmaan yritettävä kivuta tuota kauempaa sitten hakemaan. Hei hitto, kun tulee tästä tavaraa noiden telojen mukana. Seuraava otettava pituus tältä tyveiltä uusi. On vähän levottoman näköinen ainakin. Sitten otetaan tuo. Tällaisessa tilanteessa niitä jää tuonne mittapyörän väliin herkästi niitä oksia, kun joutuu ottaa maasta. Siinä on niin jyrkkä tyvimutka, että siitä on otettava kuitu ainakin alusta. Ehkä tuommonen ja nyt se on kyllä niin levoton, että ei muuta kuin kuituu loppurunko. Noin. Nyt ottaa telat kiinni. Sattumatta takaosaa koneesta käänneltyä tuonne oikeeseen suuntaan. Tuonne päin. No joo. Olisikohan se tää video tässä. Tätä pelastaa tuo kameretti, se kastui ihan täysin. Ei muuta kuin moro.